4 vankilaa, missä mä käyn aika säännöllisesti. Tää Vaasan lääninvankila ja Naarajärven varavankila ja sitten tää Uusi-Laukaan varavankila ja sitten Sukevan keskusvankila. Ja tää Vaasan lääninvankila on kuitenkin semmoinen vankila tällä hetkellä, jossa mä käyn kaikkein eniten ja teen nimenomaan sitä sellityötä, eli kierrän siellä poikien luona selleissä keskustelemassa ja kuuntelemassa, mitä pojilla on sydämillä. Mä käyn täällä kerran kuukaudessa, tilanteesta tietysti riippuen, että joskus on mennyt pitempi aika. Pääsääntöisesti mä oon täällä 2-3 päivää täällä vankilassa ja joskus on ollut jopa 5 päivää kerrallaan, että aamusta iltaan on siellä sitten kierrellyt sellejä ja nyt tää on täällä Vaasassa mennytkin mun kohdalla sillä, että mä oon tehnyt pelkästään sitä sellityötä, että harvemmin on enää ollut semmoisia hengellisiä tilaisuuksia ja mä oon kokenut tämän sellityön semmoiseksi erittäin tärkeäksi vankilatyömuodoksi, missä päästään kohtaamaan kaveri kasvoista kasvoihin ja ikään kuin hänen omissa oloissaan se pieni selli on hänen kotinsa sillä hetkellä, kun hän vapausrangaistusta suorittaa ja myös hänen ehdoillaan. Terve, mä olen vankila lähetti Sakari Pihlaa ja Jyväskylän helluntai-seurakunnista ja tarkoitus olisi kierrellä tuossa selleissä vähän poikien juttusia. Kyllä. Onko sulla ketään semmoista, mistä sä niin kokisit, että kenen luona kannattaisi nyt? No Tane olisi sellainen, jonka luona voisi käydä keskustelemassa. Joo. No mä aloitan sieltä Tanen sellistä kierroksen. Kiertele vaan vapaasti tässä sitten. Selvä, kiitoksia. Joo, kiitos. Hei. Miten teillä nämä vankimäärät täällä, onko ne kasvussa vai laskussa? No, jos ajatellaan ihan tätä tilannetta syyskuuta 1996, niin kyllä meillä on ollut nyt sitten niin kuin laskussa. Millä tavalla tämä yhdyskuntapalvelu on tänä päivänä näissä tuomioissa astunut kuvaan ja mitä osa se näyttelee lyhytaikaisissa tuomioissa? Kyllä se näyttelee varmasti päivittäisessä vankiluvussa noin 10-20 vankia, koska tämä yhdyskuntapalvelushan nimenomaan on ehdottoman vankeuden vaihtoehto. Mitä nainen tekee Vaasan lääninvankilassa? No nainen tekee periaatteessa samoja töitä kuin mies vastaavassa paikassa. Mutta minun tehtäväni täällä on vankien koulutuksen ja tämmöisen sosiaalisen kuntoutuksen järjestäminen. Mitenkä sinä suhtaudut tähän työpaikkaan noin niin kuin naisnäkökulmasta, kun tähän on suurimmassa osassa miehiä täällä, varsinkin vankia? No mun mielestä tämä on ihan niin kuin mikä tahansa työpaikka, että mä en näe sitä sillä tavalla sukupuolen kannalta, mutta tietenkin kaikille työpaikoille on eduksi, että työpaikalla on sekä naisia että miehiä. Se antaa siihen monipuolisuutta. Mitenkä mielekkäänä sinä näet työpaikan muurien sisällä ja ristikoiden takana täällä? No, itse mä oon kokenut tämän työn hyvinkin haastavana, koska mun mielestä yhteiskuntaa on parannettava tai tämä parannustyö aloitettava
siitä päästä, missä asiat on heikommin. Ja tänne muurien sisäpuolelle on usein kerääntynyt sellaisia ihmisiä, joiden elämäntilanne ja olosuhteet ovat aika heikossa mallissa, että työsarkaa kyllä riittää. Koetko sinä tämän työpaikan turvalliseksi? Onko tässä mitään riskiä? No tietenkin se omat riskinsä on, mutta en minä ole nähnyt niitä. Ei ne ole mitenkään häirinyt. Kyllä mä sanoisin, että ihan turvallinen työpaikka tämä on. No, sinä olet täällä työpaikassa muurien ja ristikojen sisällä. Tuletko sinä olevasi työntekijä vai vanki täällä? Kyllä mä sanoisin, että työntekijä. Että kyllä kun mä pääsin tuolta portista tuonne kadulle ja sitten siviiliin, niin kyllä mä taas tavallaan nämä asiat unohdin ja siellä on taas toiset asiat ja murheet, jos niitä murheita on nyt. Terve. Läksin vähän kiertelee ja ajattelin tästä aloittaa sun sellistä. Mitä miehelle kuuluu? Ihan hyvä, eihän tässä mitään erikoista. Tästä onkin pari kuukautta, kun on viimeksi nähty, kun on viimeksi täällä käynyt. Ja ihan kiva nähdä. Sä oot pirteen näköisessä kunnossa. Ja taitaa olla homma hoidossa. Joo, ihan hoidossa se on. Kakku kuluu päivän kerralla. Kyllä. Joo. Ei mennyt. No Tane, miten se tänä aamuna elämä, miltä se tuntuu? Siinä ihan mukavalta. Ei siinä. Aamulla 6:30 herätään ja sitten on aamupuurot siinä. 7 alkaa nuo putsarihomma. Niin sä teet puhistajatöitä? Joo, tässä 4. Joo. Sulla on suhteellisen pitkä tuomio, että miten sä oot kokenut tämän? Kyllä se sitä mennyt on, kun ei ajattelisi sitä. Kyllähän te joskus pois pääsee siitä. Me on tunnettu sun kanssa jo vuosia ja oltu monenlaisissa tekemisissä toistemme kanssa. Ja näistä hengellisistä asioistakin on paljon puhuttu ja on rukoiltukin yhdessä. Joo, kyllä me ollaan jo. Voisitko sä vähän kertoa, että mikä se sun niin elämän tarinassa on ollut? Joo, mä joudun koulukotiin 8-vuotiaana, siellä mä olin 8 vuotta. Ja sitten meidän ensimmäisen tuomiossa on 18-vuotiaana. 20 vuotta näissä on mennyt näissä vankiloissakin. Mikä se sun juttus on, että kun sä oot nyt näissä olosuhteissa tällä kiven sisällä, onko sulla niinku semmoista itsellä semmoista käsitystä, että mistä se niinku kaikki sai ikään kuin alkunsa? Niin. No mä tiedän, mulla on ainakin ollut erittäin hyvät vanhemmat, niitä mä en voi koskaan syyttää, että ne on yrittänyt kaikkensa mun eteen. Mä oon sit vaan sortunut, ja sit tuli alkoholit kuvaan ja sit tuli pikkuhiljaa pillerit ja koventaa ainetta ja sitten me päästiin vapaaksi täältä ja se jatkui se sama rauli sen mun kaverin kanssa. Voiko sulku kävi ja viina se on kaikista pahin ja sitten kun siihen sekoittaa kaikki pillerit ja kaikki muut moskat, niin tässä on lopputulos. Mitkä sulla on tänä päivänä fiilikset? No, en osaa sanoa fiilikset. Ei ole kovin hyvä, mutta ei kovin huonot katse. Tää on niin päivästä toiseen samanlaista. Tasaisen tappavaa tahtia. Niin, kaikki päivät on niin samanlaisia, että ei paljon erotu toisistaan. Joo. Menee niin rutiinilla kaikki hommat. Että... Voisitko kertoa, mikä sut on niinku
tuonut tähän juttuun niin kuin ikään kuin mukaan, että mistä se sun kohdallassa on se kuvio alkanut, että nyt istutaan täällä. Siis koko vankilakierteestä niinkö? Niin, tarkoitan sitä, että mikä se, niin kuin se alku oli. Että mähän olen itsekin näitä sisäpuolelta näitä taloja katsellut ja mulla se lähti tuommoisten liuottimien käytöstä ja sitten siihen tuli viina ja näpistykset. Ja mikä se sun kohdalla on ikään ollut se kompastuskivi? No en mä tiedä. Ei se ole oikein itsellekään selvinnyt, että mikä se on, mutta ehkä se nyt suurin syy on se, että siinä on tullut lähettyä kavereiden mukaan liian herkästi. Joo. Ei nyt varsinaisesti ketään syyttää, voi itseään tässä syyttää pitää, mutta nuorempana tuli lähettyä liian herkästi toisten mukaan, mutta kyllähän myöhemmässä vaiheessa niin tietysti osaan rangaistuksista niin on alkoholikin määritellyt siinä aika iso kuva. Mutta ei se oikein täysin ole selvinnyt mulle. Joo. Että mistä kaikki oikein johtuu. No ootko sä vuntsinut sitten täällä talossa sisällä sitä, että totta kai sä oot vuntsinut, mäkin aikoinaan paljonkin vuntsin, että mitäs sit kun vapautuu, että mikä sulla olisi niinku semmoinen viesti, sanotaanko nyt, että niinku yhteiskunnalle, että olisi ikään kuin, että mikä se olisi, mitä yhteiskunta voisi tehdä, että kun kaveri täältä lähtee, että se pääsisi niinku siihen, sanotaanko elämän kylkeen kiinni. Niin, kyllähän tätä monta kertaa on tullut lähettyä ja aina takaisin tultua, mutta ei sinne, sen on ainakin huomannut, että aivan turha on niin etukäteen suunnitella mitään pilvilinää rakennella, kun ei ne pidä onnistu kumminkaan. Niissä suunnitelmissa, vaikka ne olisi kuin hyviä, niin se on lähestulkoon mahdoton pysyä, että kun sukset tökkää jossain vaiheessa, niin se kaikki luistaa aika herkästi käsistä. Mutta yhteiskunta kyllä hoitaa kaikennäköistä muuta turhuutta niin sanotussa vankien jälkihoidossa, jälkihuollossa. On kaikennäköistä kriminaalihuoltoyhdistystä valvontoineen sun muineen, missä mä nyt en näe mitään järkeä. No kyllähän nyt tietysti auttamaankin pystyy jossain mielessä, mutta enemmänkin se asettaa velvoitteita. Ja velvoitteita nyt joka ihmisellä tietysti on, mutta mä näen esimerkiksi tuommoisessa valvontajärjestelmässä mitään järkeä. Siellä käydään kerran kuukaudessa, valvoja kysyy, miten menee. Jos mä sanon, että hyvin menee, niin okei, se riittää valvojalle, menee mulla sitten hyvin tai huonosti. Joo. Mutta ei siinä mitään järkeä ole siinä koko valvontajärjestelmässä. Et se on vaan sitä, että se merkkaa sinne paperiin, että on käynyt. Aivan, mutta se voisi merkata sinne paperiin, vaikka jos käynytkin. Ei sinne, mitä se pystyy joku kriminaalihuoltokin, niin mitä se pystyy valvomaan? Ei yhtään mitään. Se ei pysty mitään muuta kuin turhia rasitteita asettamaan tämmöisellä valvontajärjestelmällä. Kyllä tietysti onhan siellä ollut ja on edelleen tämmöiset tukiasumisjärjestelmät ja asuntolajärjestelmät tämmöiset, ne nyt on ihan okei, mutta niin kuin Jyväskylässäkin, niin mä en oikein tiedä, kun mulle on siellä kerran tukiasunto järjestetty kriminaalihuollosta. Mä olin tyytyväinen siihen ja niin kauan kun mä tarvitsin sitä, niin mä pidin sen ja luovutin sitten pois, kun ei enää tarvinnut. Mutta
En mä oikein osaa sanoa sille, että kyllä yhteiskunnan pitäisi tulla jollain muulla tavalla vastaan kuin semmoisella hirveällä kyttäämisellä ja asettamalla tämmöisiä valvontoja sun muita. Ne on aivan naurettavia mun mielestä. Että konkreettinen apu on kaiken paras apu. Eli Aato, sä Retsi ainakin tunnet sellaisia kavereita, ainakin 1 tai 2 sellaista, jotka on tullut vankilassa uskoon ja on sitten ikään kuin sitä kautta selvinnyt täältä normaaliin, tai sanotaanko, että niin sanottuun normaaliin elämään. Mitä sä näistä asioista funtsit tänä päivänä? Kyllä, se hieno asia on, ei siinä mitään. Nekin kaverit, ketkä mä tunnen, jotka on uskoon vankilassa tullut, niin ne, jotka todella on tullut uskoon ja on myös osoittanut sen niin kuin normaalielämällä ja elämäntapoissa muutoksilla, niin ei siinä voi muuta kuin hattua nostaa. Mutta sitten kun tässä on vuosien varrella seurannut tätä touhua, niin se on oikein huomattava osa kavereista, jotka näyttelee täällä olevansa uskossa ja uskovaisia. Sitten kun ne lähtee siviille, niin sädekehä putoo tuohon portille sitä pään päältä. Että se on hyvin pieni määrä, mitkä sitten tosissaan pystyy pitämään sen linjansa ja olemaan siinä uskossa myös vapaudessa. Ja ne, jotka siihen on pystynyt, niin on siinä myös onnistunut. Onnistunut saamaan normaali elämästä otteen ja niin poispäin, mutta ikävä kyllä ne, jotka näyttelee, niin hyvin pian tulevat kyllä sitten takaisinkin tähän. No, siinä mielessä siinä on kumminkin niin perustavaa laatua olevasta elämänmuutoksesta kysymys ja semmoisesta hyvin tärkeästä ja sanoisiko jotenkin jopa juhlavasta ja pyhästä asiasta kysymys, jossa usko on tulossakin, niin en mä näe, että siinä on millekään leikille ja pelleilylle, siinä ei ole pienintäkään sijaa. Mutta ikävä kyllä näin on todettava, että tällä hetkelläkin vankilossa on paljon semmoisia, tai monta semmoista kaveria, jotka sillä uskon varjolla esittäen täällä uskovaista ajavat omia etuja. Ja se ikävä kyllä se on tosi täälläkin, täällä Vaasan lääninvankilassa. No Hanski, sä oot vankilassa tullut täällä, mun ymmärtääkseni täällä Vaasan lääninvankilassa, niin uskoon. Joo, tein semmoisen ratkaisun. No voisit sä kertoa meille siitä, että millä lailla se on vaikuttanut sun elämään sen jälkeen, kun sä oot tämän uskoratkaisun tehnyt? Että millä lailla tämä arkipäivän lusiminen ja muu on täällä linnassa oleminen, niin millä lailla se on niin sun kohdalla muuttunut? No se oikeastaan lähtee siitä, kun mä etsin 2 vuotta suunnilleen Jumalaa. Ja sillä 2 vuoden aikana niin mä yritin omin voimin pärjätä, mutta eihän sitä mitään tullut. Tuli kaikkia hölmöyksiä tehtyä. Sitten viimeisen itsemurhayrityksen jälkeen niin mä kysyin Jumalalta, että onko jotain parempaa, että mä en jaksa enää. Sitten tuli seuraava keskiviikkoilta ja se sattui olemaan aprillipäivä vielä 92. Pastori sitten kysyi kirkossa, että haluaako joku antaa elämänsä Jeesukselle. Niin mä menin sitten alttarille ja tein ratkaisun. Lämpöaalto oikein tuli. Ja se niin kuin toimii ainakin täällä linnassakin. Joo, että sä saat kokea ihan sen niin kuin tunteen tasolla siinä hetkessä, kun sä teit sen luovutuksen, että Jumala niin kuin tuli sun elämäsi. Joo, ja kyllä se niin kuin joka päivä se asioissakin huomaa.
meni silleen, että ei päässyt lomille ekana ja sitten kun rukoili sitä, niin sitten ne aukesi. Joo. Kummasti. Ja onko niin, että myös pettymyksiä on jaksanut kestää paremmin? Joo, kyllä on. Sen seurauksena. Pystyy antaa, kun tulee jotain vaikeuksia, niin pystyy antaa myös kaverille anteeksi. Vaikka tuleekin turpaa välillä. Joo. Kun ennen lähtenyt pastorille kertomaan ja sitten talosta tai johonkin muuhun Turkuun vaikka. Niin. Joo. Mutta nyt nykyään ei tarvitse enää lähteä edes karkuun mihinkään. No täällä on vankilan sisällä kuitenkin aika paljon, tai mä tiedän onko aika paljon, mutta jonkun verran on hengellistä toimintaa. On papin piiriä ja hengellisiä tilaisuuksia ja mun ymmärtääkseni täällä aika paljon tiedetään, ainakin tässä vankilassa, niin myös näitä vankilalähettäjä niin kuin minäkin. Ja kuinka tarpeellisena sä pidät tämän nimenomaan hengellisen toiminnan vankilan sisällä? Se on hyvin tärkeää linnassa, mutta kuitenkin silti on liian vähän kävijöitä. Enemmänkin saisi tulla. Joo. No. Vaikka täältä tulee niin kuin oikeastaan joka seurakunnasta tulee. Ja ne tuo kuitenkin sitä samaa asiaa, että Jeesus on pelastunut ja kuollut meidän syntien tähden Golgatan keskimmäisellä ristillä. Joo. No sä oot Hanski viettänyt tälläkin kakulla niin jonkun aikaa. Joo, elokuussa tuli 7 vuotta. Kiven sisällä ja mitä sä antaisit niin kuin vapaudessa oleville ihmisille? Mikä olisi se viesti, minkä sä haluaisit antaa siitä, että mitä se elämä on täällä? Että ihmisillä on monenlaisia luuloja ja ennakkoluuloja, niitä kavereita kohtaan, jotka täällä vankilan sisällä on, niin minkälaisen viestin sä haluaisit sinne lähettää? Tämä on ihan oma maailma. Se loppuu tuosta muurista, se alkaa tästä muurista, tullaan sisälle. Aivan oma maailma. Ei sitä ymmärrä nuo siviilit tuolla toisella puolella. Mutta eikö ole kuitenkin niin, että täällä on ihan samanlaisia ihmisiä? On, joo, on. Että aivan samanlaisia kuin tuolla siviilipuolella. Just. Ei ole mitään, ei sitä pysty niinku erittelemään toisiaan. Vaikka täällä hyvin paljon eritellään. Joskus me ollaan kaikki samalla lähtöviivalla. Joo. Mä haluan... Kuule Sakari, hei. Sinä olet nuorena poikana täällä Vastamäen vankilassa. Kerropas lähemmin, miten sinun vankilakirja alkoi? Se oli kaikki sitä, se piti sisällään useampia vankilatuomioita. No niin, se piti sisällään kaikki huumeet, mitä Suomen maasta ja Pohjoismaasta saa. Se piti sisällään mielettömän määrän väkivaltaa, alkoholia, avioerot ja todella sen, minkä sieluvihollinen saatana ihmiselle pystyy tarjoamaan. Ja sen elämän aikana, että vaikka sitä kuin yritettiin aina näyttää siellä, missä kuljetaan, että on hauskaa ja tää on mukavaa elämää ja ollaan kovia poikia, niin kyllä se tyhjyys oli sanoin kuvaamatonta. Ja kyllä silloin joutui niin kuin toteamaan sen asian, että mainosvalojen takana ei ole kuin tyhjää. Ja joutui myös sen toteamaan, että on orja, on aineiden orja ja ei niin kuin pystynyt omasta elämästä päättämään. Tuli ikään kuin semmoinen pelle, jota se sieluvihollinen pystyi narun päässä taluttelemaan. Ja monta kertaa, kun näitä tällä lailla muistelee, niin vaikka niitä haluaisi muistella, niin muistuu mieleen. Ja joskus on ehkä tarpeellistakin muistaa, että mistä Jumala on pelastanut. Ja tulee niitä mieleen niitä hetkiä, kun jostakin kapakasta tuli aamuyöstä ja tuolla Jyväskylän torilla tai jonkun muun kaupungin torilla, niin istuskeli itekseen ja ainoana seurana oli vain tyhjä pullo ja pulut. Että kyllä siinä ei mitään hauskaa ollut eikä mitään hyvää. Eli se elämä ei todella tarjonnut mitään muuta kuin huonoja asioita.
Mutta mä sain sitten vuonna 1985 Jumalan valtavasta armosta tuolla Östersundin vankilassa Ruotsissa. Olin siellä pidätettynä poliisivankilasta, olin ollut siellä Ruotsin maalla pahan teossa ja siellä pienessä vankikopissa näitä oman elämän kuvioita ajattelin ja muistelin ja pohdin ja sieluvihollinen kävi hyvin voimakkaasti kimppuun ja tarjosi itse murhaa. Tarjosi tämmöisiä ajatuksia, että sä et ole koskaan elämässäsi pystynyt tekemään mitään asiaa hyvin. Susta ei ole kellekään ollut koskaan mitään hyötyä. Sä oot hajottanut perheesi. Sä oot pettänyt vanhempas. Sä oot varastanut, sä oot valehellut. Sä oot käyttänyt viinaa, sä oot niin ja niin paljon istunut vankilassa. Ja susta ei ole kellekään mitään hyötyä, että tapa itsesi. Ja näitä asioita kun siellä mietin, niin sitten kuitenkin kuulin myös toisen äänen sisältäni. Ja siellä sellainen ääni puhui, että entä se lapsuuden Jeesus? Se Jeesus, josta sä oot kuullut pienenä poikana ja oot kuullut myös vankiloiden hengellisissä tilaisuuksissa, että entä jos se Jeesus voisi sittenkin sua auttaa? Ja niissä ajatuksissa mä polvistuin sinne pienen vankikopiin semmoisen betonivuoteen viereen ja huusin sisimmästä hätäni Jumalalle, että jos se Jeesus todella oot se Jeesus, josta mä oon kuullut ja jos sä voit mua auttaa, että mä en pysty itse elämäni muuttamaan millään lailla, että jos sä pystyt mua auttamaan, niin mä oon tässä ja mä tarviin sun apua, että mä en jaksa muuten enää. Ja siinä mä sain kokea sen maailman suurimman ihmeen, uudesti syntymisen ihmeen, kun ihmisen sisimmästä otettiin syntitaakat pois. Ja vaikka olin betoniseinien sisällä ja rautaoven takana ja kalteri-ikkunan sisäpuolella, niin mä sain kokea sellaisen vapauden, mitä ei voi sanoin kuvata. Ja ei siellä ne sellin seinät tärissy eikä lattiat pomppinut, mutta semmoinen sanoin kuvaamaton varmuus siitä, että on pelastunut, niin laskeutui sisimpään ja ne menetti niin kuin merkityksensä siinä vaiheessa koko se vankilan olemus siellä. Et sai kokea sellaisen, ja mä oon aina miettinyt sitä, että miten valtavan armon mä oon saanut kokea, kun mä oon vankilan sellissä kokenut sen vapauden. Et mä todella tiedän sen, että linnan muuritkaan ei voi sitä vapauden tunnetta, mikä Jumala voi antaa, niin nekään ei voi sitä estää.